Kiitoksia. Olen tosiaan Ilkka Nieminen päivittäistavarakauppa ry:stä ja tämän hankkeen vastaava projektipäällikkö ollut tuossa. Täytyy kyllä kiitellä kovasti näitä tähänastisia alustajia ja keskustelua, joita täällä on käyty. Että kyllä tästä selvästi tulee tunne, että ollaan oltu tärkeän asian äärellä ja osattu oikeaan aikaan tarttua tähän. Ja aivan mainio alustus tosiaan tälle nyt mun puheenvuorolle, niin tuolta eräästä työryhmästä tullut toi Mikonkin jo lukema havainto, että kunnat ovat erilaisia ja tarpeen luoda konsepti joustavasti toteutettava ja mietitään, että kuka on se koordinoiva taho ja kuinka sitten eri tahot, myös nämä monopolit voisivat olla tässä aktiivisesti mukana. Yksi asia, mikä tässä hankkeen aikana on käynyt ilmeiseksi ja ennakoitua suurempi asia, niin tämä yhteistyökentän moninaisuus, että keiden kaikkien pitäiskään olla samalla asialla, jotta kyliin ja taantuviin taajamiin tai lähiöihin, mikä onkaan se paikallinen ympäristö, niin saataisiin hyvä lähipalveluiden malli. Et siinä on todella paljon eri tekijöitä, eri osapuolia. Ja varmasti niin lähipalveluiden turvaamiseksi niin on hirveästi poliittista puhetta ja myös paljon tekoja. Ja esimerkiksi erittäin paljon hankkeita. Ja näkisinkin, että olisi erittäin tärkeää pystyä näitä hankkeita jotenkin solmimaan yhteen ja katsoa, että siitä kokonaisuudesta tulisi sitten asukkaan kannalta mielekäs. Niin kuin Timo Kietäväinen sanoi, että siellä kuntien palvelun konseptoinnissa ollaan laitettu asiakas kuntalainen keskiöön ja kuinka Timo sanoi, että se on aika lailla tämmöistä perinteistä kaupan puhetta, niin se onkin. Ja myös tässä hankkeessa ja myös tässä niin kuin tämän jalkauttamisen jatkon kannalta niin tärkein mahdollinen havainto, että ei lähdettäisi niistä nykyrakenteista, vaan lähdettäisiin siitä, että mikä on sen niin kuin asiakkaan kuntalaisen tarve ja miten siihen voidaan joustavasti tarvittaessa innovatiivisesti näitä siiloja ja muita raja-aitoja ylittäen niin vastata. Näitä mainioita alustuksia, niin pakko muistella hieman ministerin puheenvuoroa, ja siellä oli paljon semmoista tukea, joka mun mielestä konkretisoi sitä tavallaan poliittista kehikkoa ja poliittista tukea, johon tämä kokonaisuus sitten istutetaan tai on mahdollista, missä sen on mahdollista elää ja kehittyä, niin kun hän mainitsi tämän valmisteilla olevan kuntalain ja siinä olevan kuntastrategian, niin siinä oli itse asiassa samat tekijät, mitä sitten Timo Kietäväisellä oli tässä omassa kalvollaan, tämä lähiped, että lähipalvelut, lähielinvoimaisuus, lähidemokratia liittyy läheisesti toisiinsa, ja kunnalle annetaan nyt velvoite tässä kuntastrategiassa sitten kirjata, että miten nämä nivoutuu yhteen ja miten ne paikallisesti siellä kunnassa toteutetaan. Ja kirjataan myös, että mitenkä yksityinen palvelutarjoama on siinä yhteistyössä mukana. Eli tämä on minusta erittäin hienoa. Ja kunnilla resurssit ei riitä haja-asutusalueella, eli tarvitaan tätä laajempaa yhteistyötä. Kietäväinen sanoi, että ei ole keskivertokuntaa, eli tarvitaan joustavuutta. Monesti käy tässä hanketyössä niin, että hanke kehittää jatkohankkeen ja markkinoi sen sitten niin kuin oleellisempana tuloksenaan. Ikävä kyllä, pahoittelen nyt rahoittajalle, tiedän, että tämmöinen lähtökohta ei yleensä ole se paras mahdollinen, mutta puolustaudun sillä, että tämä jalkauttaminen nimenomaan on kaikkein, että
on mahdottoman tärkeää tässä. Eli että nyt kun me ollaan tehty näitä toimintamalleja ja toimintatapoja, niin ellei joku ota dynamon roolia, ota palloa haltuun, niin eihän tämmöiset uudet asiat saa tuulta siipiensä alle. Tarvitaan niin kuin sitä poliittista tukea, mutta tarvitaan myös rakenteita, joissa sitten niin nämä toimijat löytää toisensa ja pystyy entistä paremmin kuntalaisia palvelemaan niin yksityisillä kuin julkisillakin palveluilla. Ja tähän siis tämä meidän lähipalveluiden kokeilumalli tähtäisi. Otsikko, saako olla yksityisiä ja julkisia palveluita kyläkaupasta, niin sopii hyvin tälle meidän kyläkauppahankkeelle ja ollaan hankkeen päätösseminaarissa tässä samalla. Mutta tärkeä huomio, että meidän tarkoituksena ei missään tapauksessa ole dominoida tai omia tämmöistä näin isoa kokonaisuutta vain kyläkauppakeskeisesti toteutettavaksi, vaan nimenomaan halutaan niin kuin mahdollisimman laajapohjaisesti kaikkia niitä paikallisia resursseja hyödyntää, mitä kyliltä, taantuvista taajamista, lähiöistä vielä löytyy, ja niin kuin laajalla yhteistyöllä vastata tähän lähipalveluiden tarpeeseen. Se pitää vielä tästä todeta. Ja siihen liittyen niin nähdään, että paras mahdollinen kotipesä tämmöiselle kokeilulle olisi tämä valtiollinen kotipesä, joku ministeriö, esimerkiksi valtiovarainministeriö, koska siellä on myös kuntaministeri. Ja siellä otettaisiin vedettäväkseen tämmöinen kokeilu, jossa voisi olla vaikka 10 kuntaa, 5 kuntaa saattaisi riittää. Ja siellä olisi sitten käytäisi läpi niin nämä lainsäädännölliset muutostarpeet, viitattu esimerkiksi Alkoon tässä moneen kertaan, ja sitten mahdollinen tukitarve, tarvitaanko uusia tuki-instrumentteja, riittääkö kun nykyisiä tuki-instrumentteja mahdollisesti uudelleen suunnataan, ja tarvitaanko jotain käytännön työkaluja, sopimusmalleja, mitä tässä voitaisiin tehdä hankkeessa, jonka avulla sitten nämä paikalliset resurssit löytää toisensa. Eli vaihe 1-3 vaiheessa mallissa, tässä on 2 kohtaa. Ensin löydettäisiin Suomesta nämä parhaat kokeilukunnat, jossa tämä toteutettaisiin, tunnistettaisiin kyliltä, taajamista, lähiöistä sellaiset, joista löytyy sitten sekä sitä kuntien aloitteellisuutta, kuntalaisten aloitteellisuutta, kuntien virkamiesten poliitikkojen aloitteellisuutta, kuin sitten sitä yritysresurssiakin. Ja valittaisi sitten nämä parhaat, ehkä 5-10, halua ja kykyä, maantieteellisesti kattava otos, erityyppistä maaseutua, myös näitä entisiä kuntakeskuksia, ehkä jotain entisiä tehdaspaikkakuntia, jotka on menettänyt tehtaansa, taantuvia lähiöitä, tällaisia, joissa nähdään, että lähipalveluiden tarjonta on jäänyt jälkeen. Mahdollisesti katsottaisiin, että siellä voisi olla joku aktiivinen paikallistoimija, joka sitten voisi mahdollisesti tämmöistä verkostoa pyörittää. Kyläkauppa, kodinhoitoyritys, järjestö, kyläyhdistys, taikka sitten Timo Kietäväisen mainitsema lähilogistiikkayrittäjä, tämän kaltaisia toimijoita. Sitten kun nämä kunnat olisi valittu, niin siellä sitten vaiheessa 2 kunta tekisi arvion siitä omasta palvelutarpeesta kunnan alueella. Se voisi keskittyä niihin isojen haasteiden edessä oleviin osiin kunnissaan, tiettyihin kyliin, johonkin taantuvaan taajamaan, johonkin tiettyyn lähiöön, ja arvioida sitten aluekohtaisesti, että minkälaisia julkisia lähipalveluita täällä tarvittaisiin täällä kyseisellä alueella.
Tässä tulisi tämä lähidemokratia pohdittavaksi myös niin, että voitaisiin keskustella asiakkaiden kanssa ja myös heidän näkemyksensä ottaa huomioon. Eli tämmöinen kunnan palvelutarpeen arvio, lähipalvelutarpeen arvio olisi julkinen asiakirja, ja todella niin liittyisi varmaan mitä mainioimmin tähän kuntastrategiaan, jossa jo lakimääräisestikin joudutaan näitä asioita käymään läpi. Eli ei välttämättä lisätyötä siltä osin. Ja sitten nyt tulisi tässä seuraavassa kohdassa, neloskohdassa, niin nämä paikalliset resurssit esiin. Eli että tuo edellinen lähipalveluiden tarpeen arvio kunnallinen, niin olisi jossain määrin tämmöinen tavoitteellinen. Siinä tietenkin huomioitaisiin jo niitä eri alueita ja niiden erityispiirteitä, mutta siinä kohtaa ei niin hyvin vielä pystyttäisiin katsoa niitä paikallisia resursseja. Että tässä nelosvaiheessa sitten nähtäisiin, että minkälaisia käytännön mahdollisuuksia siellä kyseisellä alueella sitten olisi. Minkälainen paikallistoimija sieltä nousisi esiin sitten tarjoamaan näitä palveluita. Minkälaisen verkoston se saisi aikaiseksi ja mihinkä hintaan se pystyisi palvelukokonaisuutta kunnalle tarjoamaan. Ja tässä vaiheessa kunnan palvelutarpeen arviossa oli pääosin näitä julkisia palveluita, mutta nyt sitten paikallistoimija voisi tähän liittää myös sitten yksityisiä palveluita, näitä postia, Alkoa, rauta, veikkausta, mitä nyt näkeekään, lääkejakelua, mitä näkeekään mahdolliseksi. Ja sitten seuraavaksi kunta voisi solmia jo sopimuksen sellaisen tarjoajan kanssa, joka mahdollisimman lähelle on pystynyt tarjoamaan tätä palvelutarpeen arvion mukaista kokonaisuutta, jos se on alle 30 000 euroa arvoltaan se kauppa, mutta jos se menee yli, niin silloin tarvitaan julkista tarjousmenettelyä hankintalain mukaan, joka se tehtäisi sitten tämän parhaan esityksen mukaisesti, jolloin tietenkin se esityksen tekijä, suunnittelija olisi erittäin vahvassa asemassa tarjoamassa tätä palvelua kunnalle. Jos ei pystyttäisi markkinaehtoisesti tätä palvelua tuottamaan, niin nähdään, että tässä hankkeen kokeiluvaiheessa tai mallin kokeiluvaiheessa voisi olla erillinen budjetti, josta sitten katetaan tätä eroa, mikä on palvelua tarjoavan verkoston hinnan ja kunnan maksukyvyn välillä. Sitten arvioitaisiin hankkeen kokeilun yhteydessä, että onko tämä pysyvä vai väliaikainen järjestely, perustuuko se uusiin budjettirahoihin vai mahdollisesti nykyisten tukien uudelleen suuntaamiseen. Ja tässä tulee tietenkin tämä hankkeen veteen, että esimerkiksi valtiovarainministeriön tai muun ministeriön, niin tämä merkitys sitten näiden kriteereiden tekijänä ja arvioijana. Sitten tehdään sopimus lähipalvelun paikallistoimijan kanssa. Ja tässä kohtaa tietenkin tarvitaan myös sitten sopimusmalleja, järjestelyjä, millä vastuut tässä palvelukokonaisuuden tuottamisen osalta hallitaan. Vastuut ja riskit tietenkin kunnalla on omat tarpeensa sitten varmistaa, että se kunnan palvelu, sote, vanhuspalvelu sitten toteutuu mahdollisimman luotettavasti. Ja todella niin toteuttaisiin riittävä määrä näitä hankkeita. Ja jalkauttamissuunnitelma ja valtakunnallisuus olisi sitten tavoitteena. Tähän loppuun sitten vielä haluan alleviivata sitä, että tässä ei ole tarkoitus tehdä pelkästään kyläkauppalähtöistä mallia, vaan ajatuksena, että mikä tahansa paikallinen resurssien keskittymä voisi olla tekemässä tarjousta sitten kunnalle. Eli jos kyläkauppa tarjoaa lähipalvelukokonaisuutta, se näyttää ehkä hieman erilaiselta kuin kyläyhdistyksen tarjoama lähipalvelu
kokonaisuus. Tässä esimerkissä niin esimerkiksi taksiyrittäjän kanssa kyläkauppa voisi sopia ateria- kauppakassipalvelun toimittamista kunnan sote-palvelun asiakkaalle, esimerkiksi jollekin vanhukselle. Myymälän nettipisteessä voisi olla kunnan palveluita, voisi olla oma palveluhuone, johon tämä nettipiste olisi sijoitettu. Siellä asiakkaan asioidessa kunnan, Kelan, työnvälityksen kanssa niin olisi varmistettu, että tämmöinen luottamuksellisuus säilyy, eikä asiakkaan asiat ole sitten koko kylän tiedossa, eli tämmöinen äänisuojattu tila. Sama tila voisi olla sitten myös muiden paikallisten yritysten käytössä, niin kuin meidän yhdessä pilotti myymälässä, niin Leppävirralla Pentti Kalmon K-Extrassa niin on vuosien varrella käynyt tämmöisessä palveluhuoneessa parturia, kosmetologiaa, hierojaa, tämmöistä palvelutarjoamaa voisi ihan hyvin olla siellä. Kauppaketjun tuottamat verkkokaupan palvelut voisi olla kyläkaupan kautta saatavilla. Tuli tuo Arinan esimerkki aikaisemmin esille, että siellä Pohjois-Suomen saleissa kokeillaan sitä, että Prisman koko valikoima olisi ilman erityistä toimitusmaksua saatavilla myös pienestä kaupasta, kyläkaupasta. Tämä on varmaan tulevaisuutta kyllä, ja tätä kannattaa hyödyntää. Ja todella niin, kun kerran se on toimiva tulevaisuuden konsepti varmaan monissa kaupan palveluissa, niin yksi niistä voisi aivan hyvin olla alkoholijuomat, eli alkoholimonopolin kaikki tuotteet voisi olla mitä parhaiten kyläkauppaan tilattavissa. Ja miksei tietenkin siellä voisi olla joku perusvalikoimakin hyllytavarana ihan hyvin. Eli asiakaskeskiö, mitä siellä paikallisesti tarvittaisiin. Apteekin palvelupiste voisi olla tässä yhtenä palvelumuotona. Nykyään apteekkari maksaa 1500 euroa Fimealle tuosta luvasta. Mitä ihmeen perusteita siihen voi olla? Kyllähän tässä nyt pitäisi olla niin kuin ensimmäisenä askeleena, että tuollaiset lupamaksut poistettaisiin kokonaan. Postin asiamiestoiminta voisi olla siellä kyläkaupassa ja niin edelleen. Tämä on tosiaan vain esimerkki. Paikallisten tarpeiden ja mahdollisuuksien mukaan. Sitten jos kyläyhdistys olisi se keskusta, verkoston keskusta, niin varmaan palvelupakettikin näyttäisi pikkusen erilaiselta. Esimerkiksi siellä voisi yhä olla tämä logistiikkayrittäjyys, eli kyläkaupan kanssa voisi olla ateria- ja kauppakassipalvelu sinne vanhuksen tai muun kunnan asukkaan luokse. Siinä samalla voisi kulkea nuo lääkkeet, postipaketit voisi kulkea siinä. Samalla kun henkilö käy asiakkaan luona, niin voitaisiin neuvoa asiakasta netin käytössä, hyödyntää tässä kunnan Kelan palveluita. Ja yhtä hyvin myös verkkokaupan ostaminen saattaisi edellyttää neuvontaa. Ja kylätalkkarina toiminen, kaikki nämä urheilupaikka-ylläpitämiset voisi kuulua tähän kokonaisuuteen. Mitä sitten uudenlainen yhteistyö edellyttää osapuolilta? Tässä on jotain ajatuksia. Tässä oli siis vielä tämä kotipalveluyritys, oli yksi mahdollinen toimija tässä välissä. Eli taas pikkusen erilainen konsepti. Eli joustavuus olisi se perusajatus. Erilaiset resurssit, erilaiset tarpeet. Tehdään edes se, mitä voidaan tehdä. Mitä uudenlainen yhteistyö edellyttää osapuolilta? Jotain ajatuksia. No kaupalta voisi tietenkin ajatella, että aktiivista liiketoiminnan kehittämistä. Tätähän vaaditaan kaupalta koko ajan, mutta ehkä pikkusen uudesta näkökulmasta ja huomioiden uudenlaisia yhteistyökumppaneita. Kunnalta kustannustietoisuutta, halua kehittää laatua kylälaisilta, luottamusta omiin kykyihin,
halua panostaa oman kylän toimeliaisuuteen. Kylän yrittäjiltä keskinäistä luottamusta, valtiohallinnolta kokeiltuja toimintamalleja, eli lähtemistä tähän meidän kokeiluun ensin, ja sitten käytännössä tukea ohjausta siihen jalkauttamiseen. Ja näiltä kaikilta voisi tietenkin yhteenvedonomaisesti niin sanoa, että niin vaadittaisiin sitä, että todella laittaisiin se kunnan asukas, asiakas siihen keskiöön ja tehtäisiin yhteistyötä verkostoissa. Kiitos.